Hevosen kengän naula. Tällä metallinetsintäreissulla on erityisen jännittävä aihe, sillä suuntaamme metallinetsimiemme kanssa syvälle metsään, kahden ison kallioalueen väliin jäävään solaan. Tämä kapeahko, salaperäinen metsittynyt sola herättää mielikuvituksen, voisiko se olla osa jotain vanhaa kulkureittiä, ehkäpä jopa historiallisen merkittävää polkua, jota pitkin on kuljettu vuosisatoja sitten. Historia on täynnä tarinoita salaisista poluista ja unohtuneista reiteistä, ja juuri tämä voisi olla yksi niistä. Meidän tehtävämme on yrittää selvittää, mitä maaperä kätkee sisäänsä. Metallinetsin on loistava työkalu tämän solan historiallisten arvoitusten tutkimiseen, sillä jokainen piippaus ja löytö voi kertoa meille tarinoita menneisyydestä. Mitä esineitä täältä mahtaa paljastua? Ehkä vanhoja kolikoita, työkaluja tai muita esineitä, jotka liittyvät ihmisten liikkumiseen ja elämään tällä alueella kauan sitten. Mitä vanhat metalliesineet tai muut jäljet voivat kertoa meille? Ehkä löydämme jotain, mikä valoittaa tämän solan menneisyyttä ja sen merkitystä osana vanhaa kulkureittiä. Mutta löytyykö sieltä muuta kuin rautanauloja? Tutkitaan nyt mukaan otettuja löytöjä tarkemmin. Tämä ruskea pökäle on sen verran kovassa ruosteessa, että voisi olla aika vanhakin. Tästä ei kuitenkaan oikein saa selvää, mikä tämä on. Eikä tämä haisekaan miltään, mutta hyvin on maan alla turvonnut ruosteesta aikojen saatossa. Kai tämäkin voisi olla joku naula tai hevosen kengän pala. Minkähän takia tämä piti kotiin asti kantaa? No, vahinkoja sattuu. Tämän näköinen pieni pala kuparia antoi erittäin lupaavan signaalin metallinetsimestä, mutta kuten niin usein täällä päin metsissä, tämä on johtorenkaan palanen, todennäköisesti talvi- tai jatkosodan ilmatorjuntagranaatista. Tämä on erikoinen, sillä se näyttää luodilta, mutta on rautaa, tai ainakin hyvin rautapitoinen, ja selvästi kevyempi kuin vastaava lyijytäytteinen. Ehkä se on jokin muu kuin luoti, vaikka rihlauksen jälkiä olen siinä näkevinäni. Haulikon patruunat, tai oikeastaan niiden kannat, on mielestäni niiden kantaleimojen takia mielenkiintoisimpia hylsylöytöjä. Tällä reissulla löytyy 3 kappaletta ilmeisesti pahvihylsyn kantaa, joissa seuraavanlaiset valmistajaleimat. Suomalaisittain siis lausuttuna. Pulverfabrik Haslok, josta ei löytynyt juurikaan tietoa, mutta lienee saksalainen. Ja tämä on Sellier & Bellot, on yksi vanhimmista ammusvalmistajista maailmassa, ja sillä on pitkä ja merkittävä historia ase- ja ammusvalmistuksen alalla. Yritys perustettiin vuonna 1825 Prahassa. Ja suomalainen Vihtavuori, joka on perustettu vuonna 1922. Nämä kaikki ajoittuneet 40-70-luvuille. Tämäkin metallinetsin löytö jatkaa ammusteemaa, sillä kyseessä on musketikulla 1800-luvun alusta, tarkalleen vuodelta 1808, yhdestä Suomen sodan taistelusta. Tosin melko paljon itse taistelualueen ulkopuolelta, mutta ilmeisesti välillä tuli reippaita harhalaukauksiakin. Kuulan halkaisia on noin 17,5 millimetriä ja veikkaisin, että tämä on ammuttu ruotsalaisten musketista taistelusuuntien perusteella. Ainoa kolikkolöytö oli tämä Nikolai toisen aikainen 1 pennin kolikko, josta on juuri nähtävissä lyöntivuodesta, että ajoittuu 1900-luvun toiselle kymmenykselle. Heikossa kunnossa, mutta kolikkolöytö kuitenkin, ja ne ovat aina hyviä löytöjä.
Tämä löytö oli ihan mukava piristys, koska näitä ei kauhean usein löydy metallin etsimillä. Tai minä en siis löydä. Ja tämä taisi olla vasta toinen punnuslöytö itselleni. Kyseessä siis vanhahko 50 gramman punnus. Ikää tällä on jo ainakin 124 vuotta, sillä ensimmäinen tarkastusleima on vuodelta 1900. Toinen tarkastusleima on vuodelta 1920. Hyvässä ruosteessa oleva ilmeisesti ruokailuveitsi ei vaikuta hirvittävän vanhalta, mutta en osaa kuitenkaan tunnistaa, minkä tehtaan valmistama tämä on. Terä on tosin aika jännän muotoinen ruokailuveitseksi, joten laitan sen joksikin aikaa ruosteen poistoon, jos esiin tulisi jotain leimoja tai tunnistettavia kuvioita. Katsotaan sen jälkeen tarkemmin. Oho. No, eipä ruosteen poisto tuonut lisää tunnistusapua tähän tapaukseen. Ehkä tämä ei kuitenkaan ole ruokailuveitsi, vaan hedelmäveitsi, ja mahdollisesti joku sienestäjä sen on joskus hävittänyt metsään. Sanoisin noin 60-80 vuotta sitten. Mutta tässä on hyvä esimerkki, miten vahvat puhdistustoimet voivat tuhota ja muuttaa löytöesinettä, sillä siellä ruosteen alla ei välttämättä ole paljon ehjää rautaa jäljellä. Tätä ei siis tehdä, jos vähänkin epäilee esineen olevan historiallisesti arvokas tai vanha. Nämä kaksi ohutta messinkilätkää löytyy melko läheltä toisiaan, ja niissä on ilmeisesti venäläistä kirjoitusta. Tai ainakin kyrillisiä kirjaimia. Aluksi katsoin, että keskellä lukee Oobu, mutta sekin on kyllä kyrillisin kirjaimin jotain muuta. Mutta näyttää Oobulta. Jossain nämä ovat varmaankin olleet kiinni, ehkä lennätin tai sähköpylväässä reiästä päätellen, mutta en osaa muuta kuin arvailla, eikä netistäkään ollut apua näiden tunnistukseen. Yksi ajatus oli myös Venäjän vallan aikaisen sotilaan tunnuslevy, koska näissä on omat tunnus- tai sarjanumerot. Yhtään samanlaista ei kuitenkaan löytynyt, joten se tunnuslevy tuskin on mahdollinen. Mahdollisesti jotain merelliseen liittyvää näissä teksteistä ilmenee. Jänniä löytöjä kylläkin, ja jos joku näistä jotain tietää, niin otan kiitollisena tietoa vastaan. Siinä ne löydöt olivat. Ei mitään erikoisen hienoa löytynyt, mutta kyllä se aurinko vielä jonain päivänä minunkin lapioni paistaa. Mitä näistä löydöstä voi sitten päätellä? Voiko sola olla toiminut kulkureittinä joskus? Todennäköisesti siitä on välillä kuljettu, mutta en usko, että sitä olisi aktiivisesti käytetty millään ajanjaksolla. Sillä solan pohjoispään maaperä oli hyvin kosteaa ja nykyään se onkin ojitettu melko rankasti. Joten hankala siellä on ollut kulkea ennen vanhaa ja on sitä vieläkin. Mutta ei muuta kuin kohti uusia metallinetsintäseikkailuja ja uutta videota. Näkemiin. Ajoitusin. Niska täynnä. Avonellasia.